kukonlaulua. Kello on 28. Me ollaan oltu hereillä jo pitkän aikaa. Ollaan nyt Tursholman tässä lauttasatamassa odottamassa lauttakyytiä kohti Hummelviikkiä. Siellä on, pitäisi olla kahvilla kanssa tuolla lautalla. Me jätettiin aamupala syömättä, että saadaan 2,5 tunnin pitkä merimatka kulumaan. Nyt tätä haukataan aamupala vasta siellä paatilla. Tuo leirintäalue, missä me oltiin, niin siellä oli Ingeborg ja Heikki. Piti sitä paikkaa. Molemmat tuli tutuksi tuossa. Oikein mukavia ja puhelijaita ihmisiä. Ja jos jotakuta arveluttaa täällä päin maailmaa kielitaito, niin heidän kanssa pärjää oikein mukavasti Savoksi ja Hämeeksi ja Pohjanmaan murteellakin myös. Et erittäin helppo tehdä varaukset tänne kyllä. Ja sillä lailla. Oli ihan hiljasta aamuasti. Ei ensimmäänkään mopo pörissy, eikä mennyt moottoriveneitä eikä mitään muutakaan. Linnunlaulu oli se, mikä eniten häiritsi. Häiritsevää linnunlaulua. Sauna oli hyvä ja veteen en uskaltanut mereen mennä uimaan, sen verran olen pelkuri. Se nyt, jos nyt hakemalla huonoja puolia haetaan, niin ei ollut ajokaivoa eikä raikas vettä saanut letkusta. Ne nyt vähän oli sellaisia, mutta ehkä saaressa, tuollaisessa pienessä saaressa se täytyy hyväksyä, että heillä on varmaan ongelmia tuon veden kanssa, että saada ylipäätänsä juomavettä sinne ja hoitaa viemäröinnit ja muut. Että tavallaan me ymmärränkin tuollaisessa paikassa. Onneksi meillä oli kastelukannu. Kastelukannulla haettiin sitten käyttävettä vähän autoa ja kemsan sai siellä tyhjennettyä kuitenkin. Siellä oli semmoinen laari, mihin pystyi pistämään. Ei sitä tiedä, vaikka tulta suuasta. Tämä saari on, tämä oli todella kaunis, tämä Brandon saari. Ihan kuin olisi taideteoksessa ajellut äsken, kun tultiin. Toivottavasti saadaan tuohon videollekin vähän sitä ikuistettua, miltä se näyttää. Mutta eihän se ikinä videolta samalta. Huomenta aamupäivää pikemminkin niin Ahvenanmaalta, ja eihän me ikinä tiedetä, minne me seuraavana päivänä mennään. Eli ollaan laskeuduttu nyt sitten, mitäs 2,5 tuntia lautalla tuonne, mikä sitä oli, Hummelviikkeni, joo, Porölle. Ja tuossa laivamatkalla keksittiin sitten, mitä tänään tehdään, eli jatkamme matkaa tästä pohjoiseen tätä saarta Chimchelaa, ja ne, jotka on katsonut Myrskyluodon Maijaa, niin tietää, että sinnehän se sijoittuu, ja Maija asuu Janne miehensä kanssa vielä siellä pohjoisemmassa pikkusaarella, ja Chimchelassa asuu tämä Myrskyluodon Maija, tai asuu, se on synnyin koti, on siellä Myrskyluodon Maijan kirjoittaja Anni Blomqvist. Ja aloitetaan nyt siitä, että käydään Anni haudalla tuolla Vorön kirkolla ja jatketaan sitten siitä eteenpäin. Joo, niin semmonen mun piti sanoa noista laivoista, että jos tuutte vankkurilla tänne, niin kyllä varmaan on fiksuinta varata lauttamatkat etukäteen, koska nytkin oli sillä lailla, vaikka ei nyt todellakaan ole mikään sesonkiaika, turisteja on vielä yhtään liikkeellä, niin noita paikallisia saarelaisia oli sitten siitäkin eestä ja rekka-autoja. Reitin uudelleen laskeminen. Siihen itse asiassa mahu kuin 3 rekka-autoa, jos sattuu olemaan siihen keskelle lauttaa, niin siihen ei sitten enää yhtään vankkuria mahukkaan. Kyllä on
ehdottomasti syytä näin korkealle ja pitkälle autolle varata toi paikka etukäteen. Joo, siis noin paikalliset liikkuu näin lautoilla, eli täällä Ahvenanmaalla on 6700 saarta noin. Ja Suomen saaristohan sekoittuu siinä kokonaisvaltaisesti pitkin rannikkoon, niin ihmiset kulkee saarelta toiselle noin lautoilla, siis noilla saarilla asuu ihmisiä. Joo, edellisenä iltana meidän reissun teemaksi muuttukin väliaikaisesti myrskyluodon Maija, ja me mentiin sen takia ekana Vårdön kirkkoon, mihin on kirjailija Anni Blomqvist haudattu yhdessä poikansa kanssa samaan hautaan. Pojan vei meri myrskyssä ja ilmeisesti äidin sydän särkyi, katsokaa teksti. Joo, jotenkin tämä Vårdössä ja etenkin Simsjälässä vieraileminen niin avasi ihan uudella tavalla koko myrskyluodon Maijan meille. Että ymmärrettiin, että Anni Blomqvist tosiaankin ties mistä kirjoitti. Ja ruvettiin mietiskelemään elämää 1800-luvun saaristossa. On ollut kovia miehiä ja naisia. Ei voi kun nostaa hattua. Mutta tässä me ollaan menossa Pengertietä kohti Simsjälää. Eli nyt ollaan menossa Simsjälän saarelle. Ja täällä on näköjään 11.30-12.05 pitää tauon toi maanantaista sunnuntaihin. Sitten 14-14.15 on tauko. Tässä on kutsunappi. Tää on aika pitkä tää lauttaväli. Vaikka varmaan olisiko kilsa, voi olla enemmänkin, en osaa sanoa. Niin siitä kutsutaan lautta, jos se jo. Jaha, siinä on muuten Stormshires Värdshus -mainos. Eli täällä on yksi majoitusliike, se on tuollainen aamiaismajoitus. Ei tainnut olla vielä auki tähän aikaan vuodesta. No, me netissä sanottiin, että se olisi vasta kesäkuussa, mutta tuosta ainakin otettu tuo suojapeite pois. Joo, mut ei nyt oikein vankkuristille sovi, mutta se on Anni Blomqvistin lapsuuden koti kuitenkin se talo. Ja sieltä se Värdshusin isäntä tekee, tämä on ainakin aikaisemmin tehnyt omalla veneellään retkiä joka torstai sinne oikealle myrskyluodolla. Et jos sellainen kiinnostaa, en tiedä toimiiko enää tänä päivänä, mutta se oli muutama vuoden vanha lehtijuttu, että tuon majoitusliikkeen isäntä tekee sinne, vie veneellä turisteja joka torstai. Tässä on Anni Blomqvistin talo vuodesta 1945, hänen kuolemaansa saakka vuoteen 1990. Käytiin siellä kirkon pihalla, niin Anni hauta oli eka hauta, mikä ihan vahingossa löydettiin. Mutta tämä on nyt sitten kirjailijan koti. Mutta se on vaan ryhmille auki. Ei päästä sisään. Pitäisi tilata, eikä me olla ryhmä. Mulla on karavaa. Tässä olisi muuten hirveän hyvä puskaparkki pihassa. Niin, nyt löydettiin sellainen puskaparkkipaikka, että saat luvan tarjota mulle oluen, kun nähdään seuraavan kerran. Eli tämä paikka on Pengertie, mikä vie Simsjälän lossille. Niin tässä on kaksi saarta.
Ahvenanmaan pääsaarta lähempi saari on tässä, missä me ollaan. Ja tässä on joku vanha lossi tai lauttaranta. Tänne tulee tasainen asfaltoitu alue. Ja autoja menee ehkä kerran puolessa tunnissa näin keskellä kirkkainta päivää ohi. Ehkä harvemminkin. Ja meidän terassilta on tällaiset näköalat. Taas jälleen täytyy niinku funtsia, että miten tämä voi olla edes laillista. Mutta kyllähän tämä nyt vaan on kohtuullisen hienoa hommaa. Ei, vaikka nyt ei kello ole kuin vähän yli puolen päivän, mutta näin hyviä puskaparkkipaikoja löytyy niin harvoin, että ei voitu enää jatkaa eteenpäin. Koska tai älkää. Tuossa Jaanan takana on meidän puskaparkkipaikka. Eli se, missä meidän 8-metrinen valkoinen vankkuri on piilossa, näyttää ohikulkevista autoista tältä. Että voi olla täydellinen puskisparkkis. No niin, nyt jos autoilija huomaisi katsoa vasemmalle, niin se näkisi tämän verran nyt vasemmasta sivuikkunasta. Me ei häiritä ketään eikä kukaan häiritse meitä. Joo, ja sit hei vielä sellainen hyvä jutska. Jaana maksaa ton puskaparkin keräämällä roskat pois sieltä. Siellä oli siimaa ja mitä muuta siellä oli kuin siimaa? 100 metriä siimaa ja kasvomaskeja. Kasvomaskeja ja siimaa. Enää ei ole, kun me oltiin puskaparkissa. Että kiitos kunnalle. Me jeesattiin teitä takaisin. Köyhän miehen drone. Puskaparkin viereinen kallio. Jaana sanois tähän kohtaan, niin det här är jättefin sak. Siinä on se kirkko. Missä? No vasemmalla. En mä näe missä. No tässä! Siinä se on. Terve. Vasemmalla. En mä näe missä. Tuossa ympäri.